Hunde! Thank you.
meilleur, meilleur. Yes. Tuo heitto oli! Oma totti! Ja pallo! Nopeepu! Tuo lähempän! Nopeepu tohon väliin! Eslonkille! Jatko! Sipi, koita löytää Dilani vaan tosta! Vaihat sen kaista nopeasti sen riiston jälkeen! Andy Dila, vaihtakaa vaan ne puolet, äsken teit! Meti oikein! Lähempä, lähempä ajat vaan näin sen! Mä ehtin sen työtä keskusta! Lankinen, me mukaan! Ronde ja Lankinen molemmat! Katsokaa mitä saa aikaiseksi! Voita vaihtaa! Käy nyt! Voit paineet!
bändi! Otti mennä! Isä! Apa maalille! Thank you.
täällä? Kuppa! Miks me mennään sinne takaa? Otto, Otto, ei sit täkisi, kun ei se kerran enää oo. Myönty, myönty, myönty. Loistavaa äijä tää, hieno hyökkäys! 20 alusta.
perkele siso jo! Alepa, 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 alepa.
Matka Lankinen, jatka! Älä piruto! Äijät näistä pitää päästä esiin, jes kylään! Oi vittu! Mitä se tuomari huudoi? Jos kerran kuljettaa sun yli, tää niin putoo sä sinne pohjaan, niin heti voidaan sukalta pelaa. Urkalta pelaa, niin se ollaan vaan oikein. Venoja! Mennä! Totti! Totti! Nyt miehet se vetii. Varo! Kyllä varo, pallo, kyllä pallo, jää. Voita pois! Tipi, tipi, sulla tarvitaan! Huikee urho! Miespaa! Mikä auto lähti? Hyvä äijät! Loistava urho! Kassu, Lankinen, kattokaa näit prässeis nyt, että se meidän KK-linja ja mennyt siin sivuttain. Selkeesti pelin puolelle kaikki. Alas, Huikea luntee!
mies on tapahtunut. Hallu! Hallu! Hallu, kuuntele! Siis sua pois! Pelatkaa kahdesta keskikettä on, sinne! Onko, on kyllä suoraan peli. Niin kauan, et sisu pääsee takas. 4-4-1 menee niin kauan. Pelaamaan vaan, pelaamaan vaan, ylivoimaa! Antti vaan, nyt ei kiire mihinkään, pakka tiivinä nyt vaan, mitä yksä ei. Iltatilaa, pelatkaa yläpako! Jala, jala, voitotakot!
Thank you.
tilanne, jos Vesko alkaa tuomaan, niin irtoa siihen, että se ei pysty ottaa tuolla. Seuraava!
tuli ulos, se ei tuota sisään. 17 sisään. Joo. Tekrän sisu, tulla! Kanerva! Kappa! Josef! Tota pallo ei saa häviä, hei. Sitä voittaa. Ei syksyä mennä. Joo, come on.
Ole vahvempi. Thomas!
alaspäin. Epi, sinua on. Epi, tule. Eteenpäin. Pysy lähelle. Uki. Hei. Kenttä isoks. Rohkee. Ota tila itelle. Henkka, ota tila itelle. Ronde. Pakkale liikkuva! Yes, I'm coming.
Yeah.
Thank you.
Tuki!